Älä sit kuole siihen. Murphy on sillä katolla. Älä nyt kuole si... Varo. Oota hetki. Oisin sanon molemmat, jos oisin halunnut. Oisin, oisin. Taas siinä on... Tällä kutsutaan. Tulee. Teppi ammus se. No niin. Eikä! Tulee toon. Ei saatana. Ei saa ammu. Ah, se et ollut kans sniperi. No en mä tiedä, kun mulla katos oma kitti, niin vähän vaikee. No niin, tossa ei tää mun kitti, tää on sun kittis. Missä sä annat kovuutta? Ai sieltä. Ei moro. Ei Jorma. Kuuntele. Jormaa. Ei vittu! Ei saatana kun loppu paukut vittu kesken. Ai hevon vittu. Et voinut kuulla minun äänistä kyllä vittu yhtään mitään. Mä vaan kuulen kuule. Vittu. Vittu kun mulla räjähtää nöpö saatana niin. Mitä? Antaa se surfi siellä vähän lyijyä. Ai antaako? Ai vittu. Voi vittu olla totta. 30 FPS. No joo, menee roskiin se vittu röökin polttamas naurun. Ai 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 ai. Ei voi vittu olla totta. Saatana. Vittu ettei yhtä vitu akan länkyrää saa saatana ammuttua. Vittu tippu FPS, et saatana Windowsin asennus paska. Vittu! Pitääkö me tyhjentämässä tavarat? Vittu ei tästä tuu helvettiäkään. Joo, 30 FPS, what the fuck? Ai, mitä helvettiä?